Hallilla on edelleen hommat aika pahasti levällään, mutta tänään olisi tarkoitus testata tällaista moottorikelkan siirtosarjaa, eli kävin tämän kaupasta hakemassa, oli aika edullinen, 39 euroa tai 40 toisin sanoen, ja tässä mulla on tää 800 Polariksen Switchback Assaultti, ja tosiaan vielä ei ole ihan ajokauden aika, niin mä ajattelin, että olisi kiva ostaa tuommoista siirtopyörät sinne, niin helpottelisi tämän kelkan siirtämistä tässä hallissa. Ennen kuin lähdetään unboxaan ja katsoa, että miten toi toimii, niin olisiko teillä suositella jotakin kelkka-iskari-huoltajaa? Nämä olisi hyvä rempata ennen ajokautta, että ei ole sitten mitään ongelmaa. Eli ainakin nämä etupääniskarit olisi mun mielestä hyvä rempata. Ja sitten ehkä kenties myös tuolta alustasta. Kertokaa vähän kokemuksia, että miten ne kannattaa yleensä, että rempataanko nämä kelkoissa tyypillisesti kaikki iskarit kerralla, vai voiko ne rempata vaikka etupään ekaista takapäin, vai onko siinä mitään järkeä, että onko se esimerkiksi oikeasti tuo telaston iskaristo niin paljon kovemmalla käytöllä tai rasituksella kuin etupään, että missä järjestyksessä ne kannattaa rempata vai tehdäänkö kaikki kerralla. Ja toinen kyssäri, jos mä otan takaa on iskarit irti, tarkoittaako se sitä, että mun pitää pudottaa tuolta koko toi niin telatunnelin sisältö alas? Että saako sieltä takaiskareita irti ilman, että irrottaa ihan kaikkea? Mä en ole mikään kauhean kokenut kelkka-ihminen, mutta sen mä tiedän, että netistä löytyy aina mukavia ihmisiä, jotka tykkää auttaa. Eli toisin sanoen te siellä katsojissa ja kommentoijissa, että sieltä teidän keskuudesta löytyy niitä tietäjiä. Kaikkia puotetaan totta kai vastaan. Nyt mä avaan täältä vaan tämän paketin. Katsotaan, mitä tää pitää sisällään, minkälaiset pyörät. Älä sano, että tää on rakentelusarja. No joo, mä luulin, että nää on ollut täällä käyttövalmiina, mutta ei ihan. Tää on tämmönen tee se itse -malli. Eli siinä on toi telasto alle tuleva ja sitten on pari kappaletta näitä, mitkä tulee tohon niinku suksien alle. Yleensä näitä vissiin keväällä ostetaan ennen kuin viedään kelkka säilöön, mutta kyllä mä nyt luulen, että muutenkin tää helpottaa aika paljon kelkan siirtelyä tässä hallissa. Testataan nyt seuraavaksi vaan, että kuinka helppo ne on pistää tänne kohilleen. Saatko se tänne helposti? Eli vissiin vaan tonne niin kuin näin ja katsotaan, onko se siellä se keskellä. Kun se sitten on. Pitääkö sitä saada ina vielä taaksepäin? Joo. Näin. Eli ihan sitä ei sanonut itsekseen, että heti kun oli kaveri mukana, niin vähän jeesus. Vähän paremmin kuin ennen. Eli kun netissä löytyy niin tosi huonosti tietoa näistä moottorikelkan siirtopyöristä, niin täytyy se nyt sitten itse ostaa näin ja laittaa testiä ja pyöräyttää pieni video aiheesta. Eli hyvin tätä pystyy nyt liikuttelemaan täällä hallin puolella sitten. Täytyy vähän katsoa, että mihinkä toi takana oleva rulla, niin mihin kohtiin se kannattaa pistää. Mutta siis nyt sitä pystyy liikuttelemaan hyvin kevyesti eteen, taakse, sivuille ja näin. Niin se on nyt helppo kiva työskennellä. Ja mä luulen, että se noiden pyörien päällä niin voi olla koko ajan tässä. Että eipä toi matto tosta miksikään mene, vaikka se on toi pyörä tuo välissä. Varmasti pysyy ainakin sitä rataa. Eli tää oli tämmönen testivideo. Toistaiseksi ainakin tutus pelaavan ihan varsin hyvin. Okei, tuo toinen puoli täytyy laittaa vähän pidemmälle. Kattokaa, se keulii tolla tavalla. Toi ei ole hyvä. Täytyy vähän fiksailla niitä vielä, mutta toistaiseksi näyttää erittäin hyvältä. Eli tää oli tämmönen lyhyt juhistestaa tyylinen video, että nyt on kelkassa kätevät tuommoista huoltamista helpottavat siirtopyörät alla.